Mikäs tällä autolla tuli? Mä käyn tuon juopo juttu sillä, että mä saan vähän upgradeen itselleni. Oman kehon upgrade. Sä vaan hengailet jäpä täällä. Don't speak, man. Pondered your mystery. Found a sliver of knowing, I think. They trained you to fight and survive. You were their warrior. But you were also human. You had love and hope and future. It was all torn from you. All but your training. No past. Now this is me. It'll always be me. Because your flesh fears to let you think these things. Terrified that one single ember of good could ignite the mind and consume it. But in some far away corner of yourself. Okay. It'll always smolder. You'll never escape it. Okay. Let's leave the past for the future. And deal with now. Joo, kyllä, kiitos. Okei, mitä mä siis haluan? Onks tää niinku skräppiä? Okei, mulla on vaan siis yksi piste. Okei. Selvä. Jees, skräppi tulee. Mun ei tarvii tehdä mitään, joten imekää mun keulaa. Noin, met sinä autoon. Larke Stockpile. No, katsotaan se Larke Stockpile. Sitten melkein tämän jälkeen mä voisin ajaa sinne Ashtowniin ja pitää pienen tauon. Missä täällä on Larke Stockpile? Onko se tämä? Okei, mutta lasketaankohan toi? Toi vaan ottaa 500 scrappia, mikä on tosi hyvä juttu, että jos se riittää. This decent amount of scrap has helped the stronghold to grow. No nyt tääkö se on se story missioni available? Kyllä, kiitos. Nyt mennään sinne. Katsotaas, millainen story mission toi nyt sitten on. Mun olisi kyllä pitänyt eka käydä siellä... Jeetsillä, koska mulla ei ole mitään panoksia, mulla ei mitään. No, voidaan nyt tämänkin jälkeen käydä siellä. Hopiti hop. Miksi täällä pitää olla niin saatanan pimeätä? Nyt tää on tällä niinku kohtuujärkellä tavalla pimeätä. Mitäs sä haluat? Mä katsot, se oli mies. Garage. Ok. Vain niin. Selvähän se. Kukahan mä tonne nyt löydän? Kato, Scrabby! More shit for me. Okei, hyvä, että mulla ei tarvitse kaikista scrapeista niin luopua, ihanaa. Jos kuinka pitkä matka tonne on? Miksi et oo alkiksen jutulla, jos mä oon päässyt suoraan? Noni, terve.
awesome rocking tits. We gotta get out of here. I won. The prize. Where is it? If you help me. My daughter. You gave me the chance to free her once. She ran, aided by the old man. I never helped you. Don't. I see what's behind the crazy in your eyes. I will help you find what you seek. And then you will bring me my child. The Big Chief. I need it. Now. Through here. In Stankum's garage. You'll have to drive it out of there. I'll find you after. And you will do right by me. Now go! Mene! Okei, nyt olisi sillä lailla, että... Okei. Voi jumalauta, saatana. Maxille ette vittu rupee. Tulkaa vaikka kaikki vitun apinat samaan aikaan. Noin. Kiitos. Saa vähän lämmittelyä. Okei, mä olin näitä vetämässä turvaa. Mä ajattelin, että tääkin on pahiksi. Miksi täällä on niinku pahiksi ja hyviksi ja sekasi? Okei. Perkele. No niin, lähtihän se. Riitsaa skunkki karakeen. Kato. Mistä löydän tieni skunkkiin? Oho! Trophies. Hyi saatana. Hyi helvetti. Vittu nää ihmiset on sekasit täällä. No, juodaan. Otetaan hörpyt ja tankataan pullo. Ei kai siinä, ei kai siinä. Joo, kyllä on kohta pakko pitää taukoa, vittu. Kuolen nälkä. Oho. Terve! Hyvä. Noni, hyvä, hyvä. Jatka. Don't stop it now.
vitun pellehermani. Oi, hienosti. Jotta otahan tästä niinku auttava käsi olkapäähäsi ja otahan haulikosta masuus. Hatana runkkuämpäri. Toi oli vitun siisti. Toi oli kyllähän törkeä hieno. Refuel generator. Up there. No. There has to be another way inside. No mä arvasinkin, että pakko tässä niinku joku jippu olla, koska tännekin pääsee. Ei. Maxi kulta alas. Hyvä poika. No kiipeä, kiipeä. Okei. Refuel. Mulla on ihan järkyttävä pissahätäkin tässä, kuulkaas ihmiset. Vähän kusekottaa housuihin. Oi, paljon bensaa. Lots of gas. Pitäis tää tankata? Okei. Okay. Ei näköjään. Ennen kuin mennään, niin mä haluan tähän. Katsotaan nyt vielä toi. Piirtää se mulle. Ei se piirrä mulle reittiä. Tonne vaan. Tonne. Ei tästä tuu kyllä hevon vittuakaan. Kulje vittu. Okei. Mene sinä nyt helvettiin sitä mun autosta. Vittu, tätä on vaikeeta ajaa tätä autoa. Te ette tiedäkään, kuin vittu vaikeeta tätä on ajaa. No niin, pääsi ainakin tuolta saatana sokkelosta helvettiin. Oh, jes, se oli ihan tässä vieressä, ihanaa. Jes, No niin, nättiä. Don't get too excited. We need to get the hell out of here. Nice. Ei vittu. With the big chief, and the angel, in a ram, and then we'll see! No joo, onks mä niinku herra Isokiho täällä vai? Vai mitä helvettiä? Tuossa voi olla vähän kuuma tuossa liekkien keskellä.
Ja kyllä mä ainakin hiuksia ja kulmakarvojen puolesta peläkäisin. Kyllä mä vaan kävin istuun tosta ollaan coolisti. Missioneita ollenkaan? Ei. Onks mä pekasin nytte? Vittu nice! We ate motherfuckers! Noniin, pistähän ahdin päällä. No! No! Now it's your turn. Turn? What turn? To do me a favor. I never promised you nothing. I was wrong about you. You're just like everyone else. A husk, an empty shell. You're nothing! Hey! Where is the child? Okay. She'll know this. Tell her to trust you. Tell her mama hope is waiting. Here. She'll be here. That's where the old one brought her. This desert dweller with his cloak and his staff. He'll kept her safe. Tell her. Tell her she is glory. Her name is glory. Your name. Max. My name is Max. My name is Max. I have to go now. Hyvin hyrise. Vitut missään jeetsillä jaksa käydä suoraan vaan. Joo, no hätä. Hyvin kyllä hyrryttää auto. Hyrdyrdyrdyr. Oho, tuleepa sienon väristä nitroa. Toi on komea efekti kyllä. Vielä on matkaa. Saatana pelle tuu alas sieltä. To glory! No tää oli kyllä tää surullisin mesta, missä on ihan pitusti hiakkaa. Täällä ei ole mitään. Täällä vaan ei oo yhtään vitun mitään. Need two big fuel tanks to go in the back. The drive across the plains is silence. But that's not part of the design. Where will I, faithful two bucket, go? Where do I fit, say?
late. Answer me. Kyllä sä mukaan mahdut kuule hyypiö. We risk too much. They're coming out here. No one forced you. I would never leave the Magnum Opus. The sooner we find this old man and the girl, the sooner we leave. You keep. Okay. Täällä on pinna ainakin rauhallista. Saint. It's not a good place. Oli toi ei. The old man. As she said, the child's keeper. Was its keeper? Huh? This is honorable work. Yes, but you do good. It's okay. Good to be alive. No, every second here we risk everything. We're close to the Underdune. She's down there. That's what I'm saying. This is Buzzard Land. Finally, you see, we got a burn. Light it up. Okay. Pitäis toi niinku vetää tota. Okay. Seurataan jälkiä siis. Okei, okei, okei. Okei, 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 okei. Okei, se on jouluvalot. Eikö mä olen tässä pitun lentokentällä joo. Tuo lentokenttä oli kyllä hirveä paikka, voi morjes. Underdome. Tähän on siitä. Oho. Buried again in this catacomb. Nothing to do but roam around until, by chance, they spew us out. We're here for the child. But why? Why? Sun autos ei kuule lähe käyntiin. These children to dig around for loot. They're called diglings. Where are they keeping? Oh, deep in the gloom of their horrible tunnels, I'd wager. Tää on kyllä vitun vaikeeta ajaa. Tää on kyllä niinku. Mä toivon jo, että mun ei olisi tarvinnut palata tänne enää, mutta. I was wrong. Dead wrong. I'm going alone. Wait here. But keep alert. Understood. Hui perkele. Joo, kiipee. Ei mulla vissi ihan hirveen montaa story-tehtävää. Itseasiassa pitäisikö ollakaan enää jäljellä, jos en mä nyt ihan väärässä. Kun mulla siinä striimissä puhuttiin, että mulla oli 11 kautta... Mikä vittu tää on? 11 kautta 15. Siis tässäkin olisi oikeesti kauhupeli aineesta vitu tässä pelissä, koska nämä paikat on oikeesti mun mielestä ainakin ihan törkeen kuumottavia. Just pelkkää pimeyttä, oi saatana, ruostetta. Ja kaikkea muutakin. Tää on niinku tällaista Silent Hill-meininkiä melkein. I'm fine. Stay with the car. No. Okay. Kaikki otetaan nyt mukaan mitä saadaan, koska
Koska, no, tilanteet voi lähteä käsistä. Mä ois kiinnostava näissä kattoo ton alasta, mitä paskaa siellä. Hei! Noni, sinä kanssa. Mut siis ketä nääkin tyypit on, jotka asuu täällä maan alla, täällä ihan vitun syvällä. Ja yömässä. Voi suakin reppana, onpa suakin kohdattu tosi kivasti varma. Glory hole. Must keep looking for the child. Must keep looking the child. No, toivottavasti muksun löytyisi pian. It's one of three. Otetaan keskimmäinen. Ei vitut, oikee. Oikee on aina oikee. Elikkä mun tapauksessa on ollut aina se viimeisin vaihtoehto. Mutta eipä näytä hirveän vaikeeta taistelua, kyllä mun mielestä on, että... Tai sitä peli on just tehty niinku sillain, että se on se, ihan sama missä järjestyksessä mä menen, niin se on se vika. Että mä saan pelastettua nämä kaikki lapset täältä. Siis todennäköisesti mä luulisin näin. Minkä takia nämä pitää näitä muksuja täällä vangittuna, noissa perkeleen kolosissa? Mitä ne hyötyy noista? Eikä ne tee niille mitään niinku... Mitä mä pelkään niitten tekevän noille lapsille. Toimii niinku... Kaikin tavoin orjan hommissa, seksiorja, kaikkea muutakin paskaa. Ja pitun! Kilipäät, saatana! No se oli nopea. Ei kauaa kyllä mennyt. Maxi hoitaa. Mietin, pitäisikö mun niinku tätä Maxin näitä omia personal skillejä kanssa tässä vähän niinku kouluttautua nyt näillä skräpeillä. Eikö onks tää oikee? Ei. Kyllä kyllä. Investigate noise. Nice. Joku vittu, älä nyt, et sitä nyt et jätä perkele mihinkään loju. Aa, ois tässä ollut kai reittikin. Ei ois. Kauheita huutoa siellä. No totta kai tää on se oikea paikka. Mä muistan miksi, kun mä viimeis kun mä pel... Niin jos kun mä pelasin täällä niinku tunneleissa, mä pelkäsin kyllä ihan helvetisti. Häh?
Okei, ei olekaan muksu siellä enää. Mahdollisesti. Vois luulla näin. Kaikki muut lapset oli ihan vitun ryönäsiä ja rähnäsiä, mut sit tää on tämmönen, kun suoraan suihkusta vedetty pihalle vaatteen päälle. Siis sillain.